niin, Tiia. Tervetuloa sellipuheisiin. Kiitos. Tämä on rikospaikan historia ensimmäinen kerta, kun tällä paikalla istuu nainen. Se on juuri näin. Ja Kalehan siinä pitäisi istua. Mutta nyt tuurataan. Tuurataan nyt tämä viikko ainakin. Että Kale on karannut Espanjaa ja lupasi kuitenkin tarinan kertoa sieltä, ja se tulee tässä. Vamos a la playa, Tiia ja Pekka. Täällä ollaan Costa del Crimilla. Mun tarinani on täältä aurinkorannikolta noin 30 vuoden takaa, silloin kun poliisimiehillä ei ollut vielä hirveästi varaa matkustella. Niin tänne kuitenkin tuli semmoinen suomalainen hasiskauppias ja jäi kiinni tuolla rajalla, olisiko ollut 8 kiloa hassista. No kuinka ollakaan, tänne lähetettiin sitten suomalainen poliisi myös kysymään, että mihin hän olisi huumeet Suomessa tuonut. Kävi kuitenkin niin, että halpa alkoholi ehkä sekoitti poliisimiehen pään, ja hän oli lievästi sanoen tuiterissa, kun meni putkaan kuulustelemaan tai sinne vankilaan. Ja niinhän siinä kävi, että ensimmäisenä päivänä konekirjoitusliuskoja tuli tasan 4 riviä ja yksikään rivi ei ollut suorassa, eikä tietenkään mitään tunnustusta. Ja seuraavana päivänä tämä poliisimies ei enää sitten päässyt edes vankilaan sisälle. Et siitä kuulustelureissusta ei kauhean paljon koostuttu. Tämä kuulustelu oli pitkän aikaa meidän ilmoitustauluna merkkinä siitä, että asiat olisi voinut mennä paremminkin. Olkaa ihan huoletta. Ensi viikolla mä tulen, lyön taas nahkatakin päälle ja ehkä joudun laittaa kaulaliinankin, mutta siihen saakka hasta luego. No Kalella oli ainakin hyvät rinkit siellä edessä, että siellä on kiva kertoa tarinoita tuolla auringonlämmössä. No joo, vähän tämmöistä prassailua oli. Olisin mä ehkä toisenlaisen rinkin kuitenkin ottanut kuin tuo Kalen rinkki. No viikon nostot me kuitenkin totta kai tässä otetaan. Ja mikä sun viikon nosto on? No mun nosto on tää Rasmus Takaluoman, joka katosi siis marraskuussa Lapualla. Ja nyt sitä poikaa etsittiin. Tää 16-vuotias poika katosi siis Lapualla keskustasta marraskuun 11 ja 12 päivän välisenä yönä. Hänet nähtiin viimeisen kerran siellä ravintola Lapuan hovissa, ja hän oli poistunut sit sieltä. Ja sitä poistumista oli edeltänyt tämmönen käsirysy tämmösen vapaalla olleen poliisin kanssa. Mutta poliisihan ei ole missään vaiheessa epäillyt tästä rikosta. Niin joo. Ja nyt sitten viikonloppuna sunnuntaina siellä oli isot etsinnät. Siellä oli 200 ihmistä ollut etsimässä tätä poikaa, mutta ei mitään löytynyt näissä maastoetsinnöissä. Äiti toki tietenkin toivoo, että poika vielä löytyisi, tämä koko juttu ratkeisi tietenkin. Mutta äiti toivoisi myös aktiivisempaa otetta poliisilta tämä itse etsintä. On se oma sille kova paikka tuommoinen, kun tässäkin tapauksessa pojan kohtalo on vielä epäselvä. Että onko sitten rikoksen uhri vai muuten sitten kadonnut. Mutta nyt tietenkin, kun nämä jäät ja lumet tästä sulaa, niin varmaan nyt erinäisiä etsintöjä tehdään lisää tässä kesän aikana siellä. Niin kyllä, ja tosissaan kuukausia on ollut jo poika kateessa, ja poliisihan nyt tosiaan ei missään vaiheessa ole epäillyt tässä rikosta. Mutta äidin mielestä on käsittämätöntä, että vaikka valvontakameroita, niin poika katoaa, kun tuhka tuulee siitä Lapuan keskustasta. Toivotaan, että joku ratkaisu tuohon sitten saadaan. Toivotaan niin. No mun nosto on tämä näyttelijä Jasper Pääkkösen kalsariyritystä vastaan nostama oikeusjuttu. Sehän alkoi tiistaina tuossa käräjäoikeudessa, eli Pääkkönen vaatii 300 000 euroa tältä firmalta, kun Pääkkösen mielestä niin hänen tätä brändiä on käytetty käytännössä niin kuin luvatta sitten niin kuin laajamittaisessa televisio-, radio- ja nettimainonnassa. Siinä on mutta aika kovat korvausvaatimukset. No on aika kovat, vaadita. Joo. On joo, ja tämähän niin kuin alun perin lähti siitä, että hänestä otettiin kuvia tämmöisen niin kuin podcastin yhteydessä, mutta nyt sitten sitä käytettiinkin niin kuin laajamittaisesti tuommoisessa erinäisessä mainonnassa, ja tästä on niin kuin Pääkkönen ollut suivaantunut ja nosti tosiaan tämän oikeusjutun, ja yritys kiistää sitten nyt nämä korvausvaatimukset, mutta vähän tämmöinen poikkeuksellinen juttu, ja siellähän tähtitodisteena on ollut muun muassa Cheek. Kyllä, tavallaan vähän tästä, että minkälaista niin kuin arvoa voidaan tämmöiselle, tässä tapauksessa kansainvälisestikin erittäin tunnetulle suomalaisnäyttelijälle niin kuin määritellä. No saa nähdä, että palaako se Kale nyt sitten sieltä auringonlämmöstä ensi viikolla tänne kylmenevään Suomeen, vai joudunko mä istut tässä vielä ensi viikollakin? Yksi mies, joka on vielä kauemmas lähtenyt, on Helsingin rikospoliisin päällikkö Markku Heinikari. Kuulin tuossa, että on FBI:n tämmöisellä johtamiskurssilla Jenkeissä ja palaa Suomeen vasta joskus tuolla heinäkuun korvilla. Että siellä nyt Heinikaria sijaistetaan ihan urakalla seuraavat kuukaudet Helsingin poliisilaitoksella.